Alirannan Topi, koneosapalvelun perustaja veljes Eikan kanssa, niin sä oot ollut Metkos alusta asti ja ettekö te ollut Eikankaan vähän perustamassa tämän koko Metkon? Kyllä pitää paikkansa. Me 86 järjestettiin Kopaan 10-vuotisjuhlissa niin tuo Suomen mestaruus metsäkoneen käytön ja sitten tuo tuntui, että tämä on meille kyllä vähän yksistään aika raskas, että konekouluhan tätä voisi niin kuin ruveta jatkamaan siitä ja niin me sitten ehdotettiin konekoululle ja sitten kun konekoulu ehdotti sitä sitten koneyrittäjille, niin ne perustikin siihen ympärille näyttelyyn jo siitä se alkoi. Eli Koneyrittäjäliittoa koulut on tehnyt tietenkin sen kovan työn siinä, mutta se kipinä lähti kyllä niin Vilppulan miehiltä. Kyllä se, sitä ei ole kukaan kieltänyt. Milläs mieli sä nykyään katselet koneosapalvelua te aikanaan sen niin nevalaisten perheelle myytte, niin minkämoista on ollut kehitys? Sun pojat on siellä ja Eikan poika Kimmo on edelleen mukana, niin kuinka ne vetää? Kyllä täytyy sanoa, että ihan hyvin, että en olisi pystynyt parempaan. Ootko varmaa? No, todennäköisesti. Mutta oothan sä kumminkin Vilppula siinä, niin kyllähän sä Kopalla käyt ja välillä tehnyt vähän projektiakin, ainakin kesäapulaisena. No, pitää paikkansa ja aina silloin tällöin vielä jotkut oikein vanhat asiakkaat soittaa mulle ja kun vanhoista koneista, niin ehkä mulla nyt vielä saattaa vielä olla ja tuon jäänyt muistiin, niin minä yritän niitä auttaa sitten, että business on se ei enää ole. Sä oot ollut metsäalalla tietenkin lähit tenavana jo voi sanoa, moottorisahaa lyhyempänä lähit metsuriksi, niin kuinka sä oot katsellut tätä viime aikoina, tätä koneiden kehitystä ja lisälaitteiden, niin mihin suuntaan siellä mennään? Kyllä ihan oikein, kyllä tuo on hienoa tuo tietotekniikka, mikä siellä on kehitetty, että löytyy ne, ei jää niin paljon niitä pöllejä mettään kuin yhteen aikaan jää, että sieltä saa isäntä vielä niin polttopuuta aina kerätä jälkikäteen, mutta nythän se kun se kone tietokone ilmoittaa, että siinä se pölli pitäisi olla, niin siellä se on ja otetaan se tumenaltakin talteen. Hyvä homma. Kaikkihan aina nostalgia muistelee, että kun oli minibruunettia ja Rotnen blondiini ja teilläkin oli Eikan kanssa niitä, niin vaikka ne oli kuinka hienoja koneita, ne on edelleen muka parhaita, mutta kyllä se olisi ollut se tekniikka sielläkin kova sana, eikö olisi ollut? Olisi ollut, kyllä ja varmaan niin kuin olisi ollut niin se ergonomiakin vähän paremmin on saanut olla silloin kuin oli. Eli aika kultaa muistot, mutta hyvä niin. Kyllä, todella hyvä. Mitäs sitten, sä oot innokas kalamies, niin onko Kivijärvelle ehtinyt tänä vuonna yhtä? Kyllä muutaman kerran ja kyllä kuhaa syödään ja pakkasessa on kuhaa ja muikkua syvään. Ja no sitä ei ole paljon pakkasessa, että, mutta kohta on, kun tuo marraskuun tai lokakuun loppu ja marraskuun alku, niin silloin muikku kutee, silloin on Topi siellä. Eli vaikka vähän inflaatio jyllää ja energiahinnat nousee, niin ruuas pysytään. Siinä pysytään ja hyvää syvään. Kyllä, kun kuhaa ja muikkua syvään. Kiitos Topi ja 2 vuoden päästä Finmetko, ollaan paikalla. Ollaan paikalla, kyllä tulen ainakin 9 päiväksi. Kiitos. Kyllä, kiitoksia.